Tuli ihan hauska päästä kyllä tekemään. Moikka! Moikka! Jotain syötä vähän pitäisi. No niin. Ehkä se on porsaan leike. Mitä perunavaihtoehtoja teillä? Onko teillä paistettuja perunoita? Paistettuja perunoita, semmosia rapeita. Kyllä siellä on ihan hyviä. Jotain syödähän pitäisi. Ei, mutta siis ne ei ole kuitenkaan ihan niinku muussia. Te on aika tiukana kysyä, että ei ole muussia, että on hyvä laatusta. Jos mä otan porsaan leike paistetuilla perunoilla. Porsaan leike paistetuilla perunoilla. Ja se varmaan tuodaksi pöytään. Tuodaksi pöytään. 15,90. Anteeksi. 15,90. Siis... 15,90. Älä viitti. Älä viitti. Porsaanleikin bennosta. Joo, mutta eihän mä nyt oo... En mä oon vuosikausin maksanut lounasta. Tää ei ookaan lounasta alakartta. No ylipäätään, kun mä oon tullut lounasaikaan syömään, niin... Kyllähän sä tiedät, kuka mä oon. Niin? Niin, ei mut oo pyydetty kyllä 4 vuoteen mistään lounasta rahaa. Mä oon maksanut 4 vuoteen mistään. Ei. Anna se numero ja tuo pöytään, niin tota... Vähän vaivautuneesti ehkä myyjä naureskelee. Ei sitä täytyy tuon päällikön kanssa jutella, että valitettavasti voi niin tuosta ohittaa nyt. Tässä on jo mahdollisuus. Joo, on tää omituista. On tää omituista. Mä oon kyllä aika yllättynyt, mutta... No, missä se päällikkö on? Hän on tuossa aurinkolasittelineen luo. Okei. Joo. Odotellaan sitten. Odotellaan sitten. Porsche!